Rampe täällä morjesta. Joo. Se on perjantai-ilta ja rillinurkkauksen aika. On aina näin, kun ei tullut tuossa mitään tehtyä päivällä, kun tuuli niin hitokseen. Sitä on vaan niinku oottanut ja jännittänyt, että kaatuuko noita puita, kun ne on niin isoja, ne on minun puut tuossa ympärillä. Että ne jos kaatuu, niin siinä tulee tuhoa paljon. Oli kyllä iltapäivällä 2 maissa niin kylmäkin tässä, kun mä kävin. Ei tässä sit kyllä pystynyt olemaankaan. Nyt paistaa aurinko, nyt on lämmin. Nyt on Saskia Classic. Saskia Classic on Lidlin juomat. Vettä. Se on hyvää. Joskus vettäkin. En tiedä, jos vaikka lämmäyttäisi tuossa saunan ja kävis vaihtamassa suntikset ja pomppais Volvoa ja lähti vähän pyörimään kylällä. Ei olisi hassumpi ajatus. Yksi hyöty näistä kovista tuulista on nää. Ei oo hyttysiä. Tämä kun ohjekirjan mukaan pitäisi kato, taitaa se muuten käydä siihen. Tässä on katkennut tämmönen sininen, ei kun vihreä hyttyskarkoti, niin sen saa tuohon sivuun tyrkättyä tolleen kiinni. Onpas kätevä peli. Eihän tää pysy pystyssä. On tämä kuukko painaa. Oho. Ei täällä kyllä nyt on hyttysiäkään. Nää kovalla tuulella pysy linnutkaan ilmassa. Tänään syödään noita. Maalaispossun nopea ja murea vileekin. Semmonen on tarjoilu tänään.
Ai että, näinkö tässä kuitenkin on lähettää johonkin ajelle, kun on hyvin komea auringonpaiste. On tuo evästä. Mä rupes niin kiinnostamaan toi hyttysmyhomma, että toimii. Koska ne näpithän tässä palaa. Oi oi. No eihän se nyt varmaan syty. Näihin pitäisi olla kaasusytkä, millä näitä sytyttää. Rupesko haikua? Jotain haikua siitä rupesi tulla. No ei varmaan. Näis vielä kerran yhden tikun vielä uutta. Saatana kuuma. Ei olko. Oho. Taisi kuitenkin syttyä. Täällähän se on se minun varsinainen alusta, missä minä näitä niinku polttelen. Toi saha, siinä ei pala pöydän pintaan. Jokohan se liha alkaisi olla, mulla on vähän nälkä. Noin, mukavasti savustaa. Joo, pitäisiköhän se katsoa, että joko se on, kun se pitäisi kuulemma 2-3 minuuttia vaan olla. Katsotaan nyt. Syydessä pitää ottaa hattu pois. Äiti opetti. Onhan se. No kypsä. Ai että. Onpas se kypsä. Kyllä on liha niin kallista, että kuka tässä oikein rahastaa, kun maanviljelijät sanoo, että he ei saa mitään, ei kannata. Ajatellaan, että näin pieni lihakukkare tämäkin on.
Maksaa 2,5 €. Niin näitä pieniä kikkareita on semmosessa satoja kiloja painavassa elikossa, niin aika monta. Mutta onhan siinä elikossa tietysti, eihän siinä ole pelkkää lihaa, siinähän on luita ja nahkoja ja jänteitä ja suolia ja kun kaikki vähennetään, niin ei pääse paljon lihaa. Nämä oli aikoinaan tuolla puoli vuotta tuolla Kouvolassa siellä karjaportilla lähettämässä töissä. Oli kielenkääntäjänä. Hehehehe. Enkä ollut kielenkääntäjänä, kun olin varastopuolella pakatti. Tai mä tehtiin lavoille niitä laatikoita. Lähettämän puolella. Joo. Ja se kylmä olut olisi vaan ollut parempi vaihtoehto. Sen puolet. Oho! Sen puolet, kun tuolla sitäkin on. Meidän paistaa nämä paisti tänään ja lämmitän sitten huomenna. Nyt on niin sopivat noi tulet tossa. Otan toisen vielä syöntä. On nää kyllä joutuisia kypsymään. Kun ei aina tätä makkaraakaan jaksa. Makkaraakaan kun ei jaksa aina syödä. Joskus pitää syödä lihaa.
Ai että on hyvää. Vähän on tän Grillimaisterin grillisalatti, silisalatti. Pikkusen on semmoista, minä en oikein mausteiden ystäväni. Ei oo oikein. Sitten kun juo vettä siihen, niin se vaan se maku kahta kauhean. Pitäis lähteä tonne Tuurin kyläkaupassa käymään ja mut äsken katsoin just sen tubettaja Väinön, Savolaisen Väinö, sillä on hyviä videoita. Niin se on lomareisulla nyt ja se oli käynyt siellä, niin sanoi, että niin hirveästi on porukkaa. Että vaikka on leirintäalueellakin satoja paikkoja, niin sanoi, että kaikki oli täynnä ja toinen toisessaan kiinni, hirveästi porukkaa, joka paikassa jonot. Ei tästä monta vuotta kun minäkin olin siellä tuttava perheen kanssa. Niillä on oma auto ja meillä on oma auto ja eihän me päästy sinne leirintäalueelle. Se oli niin täynnä, että ei sinne sopinut. No ei siinä mitään, me parkkeerattiin siihen pihaan. Oltiin siinä pihasta 2 vuorokautta. Siinä myymälän oven kohdalla ja siitä oli lyhyt matka aina mennä myymälään. Mutta ei oltu ainoja. Tämä se on. Tempula.
Se on aika valtava se Tuurin kyläkaupan se leirintäalue kyllä. Se on iso. Nythän ne sitten teki sinne toiseenkin päähän, sinne takapäähän, siellä on vessat ja suihkut. Ja... kyllähän se nyt onnistuu, mutta ennen kuin ei ollut kun siinä etureunalla, niin kyllä oli jono. Joo. Ei siinä mitään koittakaahan viettää perjantai-iltaa jotenkin, joko rillaten tai kaljotellen tai vaikka molempia tai ei kumpaakaan. Voihan sen illan viettää ilman. Pitää oman kullan kädestä kiinni ja puhua sen korvaan mukavia. Ja sellaista. Mutta ei saa möksättää. Se on nimittäin minä kun yksin asun, niin minä en voi sitä tehdä, että mä kenenkään korvaa tässä rupeisi puhumaan, paitsi se on itikana. Niin en tiedä, jos tässä vielä innostus. Mä eilen ostin auton, niin kyllähän tässä nyt pääsis liikenteeseen jo. Entinen Palo, se on tossa edelleen. No, muisto hänen sielulleen. Mutta ei mitään. Minä toivotan oikein hyvää jatkoa. Tuskin tässä viikonlopulla varmaan enää vilmiä tuleekaan, jos huomenna on vähän reisupäivä. Niin jos ei sieltä sitten tule. Norris.